Hyvää päivää. Koska näytönohjaa meni sekä Pavilion G6 tietokoneen, niin ei vittu suostu toimimaan. Tänään kuvaamme työpöytää. Työpöydässähän on ilmimäisen tarkkaa sekä huolella katsottavaa, että kuvakkeet ovat oikein järjestettyjä. Juomme myöskin kaljaa tänään. Olemme ottamassa Carlsberg-kuppia korjaussarjana, koska vitumoinen krapulani iski pahempana kuin koskaan. Olen ollut koko päivän aivan vitumoisessa darrassa. Nyt pelaamme työpöydällä peliä 4. Hävisin. Pakko ottaa. Piirrämme myöskin paintilla lumiukon. Ihan vaan vittu siksi, että voin. Otetaan sivellin sekä valkoinen väri, koska lumiukot on valkoisia. Valkoinen väri. Tätä on se vittu valkoinen siitä. Vittu, kiitos. Sen jälkeen piirretään ihan normi lumiukko, eli aloitetaan tästä alka, vittu, jalka, hojo. Ekas pallosta toka pallo kolmas, noin. Sitten tehdään siihen pari nappia. Mulla ei hajuakaan miksi mä puhun niinku Tomi Keittiö, mut se ei mua vittu oikein kiinnosta. Tossa on napit. Siitä tulee hattu sille. Sitten otetaan tosta jotain oranssia, tehdään sille toi porkkana nenä. Sitten jälkeen tietysti sille on hyvä laittaa esimerkiksi vittu violetilla joku harava käteen. Et varmaan sit niinku tietää, että se on lumiukko. Sitten vaan tallennetaan sen nimellä. Pistetään tuohon työpöydälle. PNG on ihan vitu hyvä. Mut jos haluatte, niin voidaan laittaa 156-värinen pittikartta. Annetaan nimeksi lumiukko. Vitun homo. OK. Käynnistä palkki. Sen jälkeen katsotaan. Se onhan vitu hyvä. Se on siinä. Kiitti vitusti.